Tervetuloa kanavalle. Meillä on tässä keskustelun aiheena tällä hetkellä tai tällä kertaa niin vähän toi Ukrainan tilanne ja Kazakstanin tilanne, miten se nyt sitten lausutaankaan. Joo, nämä on vaikeita sanoja. Onneksi naapurimaa Venäjä saa sanottua paljon helpommin ja vieraana kukas muu kuin Petteri Kallonen. Mites Petteri, onko nämä kolahtanut sulle missään vaiheessa, kun nämä ei ole urheilu-uutisia? Are you listening? Damn. Niin, siis toi on paha. Vähän en lue muuta kuin sarjakuvia ja urheilu-uutisia. Että sinänsä aika kaukana mun semmoisesta intohimosta ollaan niin sanotusti, mutta siis onhan nämä semmoisia uutisia, mitä on vaikea väistää. Sitten taas, että niitä tulee niinku vastaan netissä ja kun katsoo telkkarisuutisia, mutta siis siellä on nyt vissi ihan oikeasti pojat lähtemässä pieniä pyssyleikkeihin. Pieniä vihreitä miehiä siirtyilee paikasta toiseen. Ukrainan tilanne on suhteellisen vakaa tällä hetkellä kai, näin mä uskoisin, mutta tuossa mä katsoin just äsken, että Iltalehden sivuja, niin siellä venäläistä sotakalustoa siirretään runsaasti Kazakstaniin osana niin sanottua rauhanturvaoperaatiota. Tämä on kyllä Putinin röyhkeyttä sanoa, että hän tekee jotain rauhanturvaamista. Tiedätkö sä, miten kauan siellä on tämä kaveri hallinnut, mikä siellä nyt on päällikkönä? Siis missä? Kazakstanissa. Kerro ihmeessä. Joo, se on siis samanlainen diktaattori kuin Valko-Venäjällä, mutta tämä on 30 vuotta ollut siellä hallitsijana, silloin nyt joku toinen. Sen nimi jopa, pääkaupungin nimi muutettiin Nursultaaniksi siitä syystä, että sen etunimi on Nursultaan. Venäjä tietysti ja Putin on erittäin huolissaan, oikeastaan todella huolissaan siitä, että jos Kazakstani itsenäistyy tai siis siellä kaadetaan se hallitsija, patsaita on jo kaadettu ja maa on menossa kaaokseen ja nämä joukot on tappanut mellakoijia ja presidentti sanoo, että mellakoijat saa ampua. Kyllä se on villi länsi. Se on ja sitä villiä länttä niin suojelee presidentti Putin Venäjällä ja sama hommahan siellä on menossa kuin Syyriassa oli menossa, eli kohta koko Kazakstan on raunioina pahimmassa tapauksessa. Toivottavasti ne saavat tämän diktaattorin suistettua sieltä ennen kuin se saa sotavoimat liikkeelle ja ennen kuin nämä venäläiset sotajoukot ehtii sinne, koska siinä on pikkuinen pelko, että sitä kautta sitten Venäjä lähtee myöskin hilppasemaan Ukrainaan kunnolla. Natolla oli juuri äsken hätäkokous, jossa käsiteltiin tätä ja lehdistö sai kysyä, että mitäs Nato aikoo tehdä asioiden suhteen. Ja mä laitan tähän pienen pätkän tähän liitteeksi sitten, että mitä siellä keskusteltiin. Petersburg National News Agency of Ukraine concerning the Russian rhetorics, Russia including some Russian officials. Openly threaten Ukraine to destroy it during the minutes. That's mean that it is like a real threat of a missile blow to the major cities and critical infrastructure. So my question is if ministers or NATO on some kind of level consider the possibility to assist Ukraine in developing its own anti-missile capabilities, or at least its element to defend itself. And the follow-up, if I may, are there any kind of political preconditions for NATO to establish over Ukraine a no-fly zone in case of escalation, like it was done in Iraq, for instance? Thank you. Ukraine is a sovereign, independent nation, and Ukraine has of course the right to defend itself. That is a right which is enshrined in the UN Charter. And when Ukraine is threatened, I think everyone understands that Ukraine is actually stepping up its efforts to be able to defend itself. And NATO allies provide support to Ukraine to enable Ukraine to uphold the right to defend itself. And that's the reason why we not only provide political support
support to Ukraine's territorial integrity and sovereignty, but also provide practical support with helping to modernize the Ukrainian armed forces. NATO allies are providing training, capacity building, and also some allies are providing different types of equipment. So Ukraine is not a NATO ally, but Ukraine is a close and highly valued partner, which is threatened by Russia, and where Russia actually occupied part of Ukrainian territory and continue to destabilize eastern Ukraine, Donbas. And therefore, one of the messages in the meeting today was the need to provide support to Ukraine in different ways, and allies provide support, and also NATO as an alliance provide support to Ukraine. The whole idea that Ukraine is a threat to Russia is to put the whole thing upside down. Ukraine is not a threat to Russia. I think if anything, it is the idea of a democratic, stable Ukraine, which is a challenge for them. And therefore NATO will continue to provide support to a partner, to a sovereign nation, but also of course recognizing that Ukraine is a partner, not a NATO ally. Kuvitellaan tilanne. On tämmöinen huippukokous tai tämmöinen hätäkokous. Ja jos sä olisit siinä penkillä, mikä saisi tehdä jonkun päätöksen liittyen tähän asiaan, niin mitä sä päättäisit? Niin, kummalta puolelta? Niin, kuka tässä on voittaja, kuka on häviäjä? Tai siis ylipäätään se, että siis tukisitko sä Venäjää siinä, mitä se tekee, vai ketä sä lähtisit auttaa, tai mikä, niin. No tukisi Venäjää missään tapauksessa. Minusta oli hieno homma, aivan loistava homma, että se yksi patsas sieltä kaadettiin. Ja siinä on samat merkit kuin Romaniassa aikoinaan 30 vuotta sitten. Eli siellähän patsas kaadettiin ja sen jälkeen tämä Ceausescu tapettiin. Ja samanlaisia elkeitä olemassa. Ja Putinhan pelkää sitä, että tämä sama voi tapahtua myöskin Kazakstanissa. Ja miksi sitten Putin on kiinnostunut Kazakstanista? Sen takia, että se on sen naapuri valtio, eli se on Venäjän ja Kiinan välissä oleva valtio, jolla on valtavasti uraanivarastoja, ehkä maailman suurimmat. Siellä on hirvittävästi öljyä, ja öljyvaranto, ne kaikki rahat menevät tämän eliitin ja tämän politrukin taskuihin kokonaan, ja sen takia kansa on siellä barrikaadeilla. Mä en ole ikinä muuten huomioinut sitä, että Kazakstan on Kiina ja Venäjän välissä. Joo, sitä mäkään en oikeasti tiennyt, että missä kohtaa ja miten se sijaitsee, mutta siinä se kuulema on. Mä aina luulen, että se on Ukraina jossain lähettyy. No ei se ole kauhean kaukana Ukrainastakaan loppujen lopuksi sitten, niin kuin millä mittakaavalla sitä mitataankaan, mutta kyllä se oikeasti on, Kiina on oikealla puolella, jos sitä katsoo niin kuin karttamielessä itään ja Venäjä on tuonne luoteeseen, eli vähän niin kuin pohjois-länsisuuntaan on sitten Venäjä, ja sitten on jotain muita maita siinä kiinni vähän eteläpuolella. Miten tämä homma päättyy? Mitä sä veikkaat? No siinä on kaksi eri mun oman mielipiteen ja mun ajatuksen mukaan. Siellä on joko niin, että väkivaltaisesti venäläiset joukot, joita sinne on jo mennyt, niin tukahduttaa tämän kapinan kokonaan, tai sitten nämä barrikaadit saadaan sillä tavalla, tai nämä protestoinnit saadaan niin suureksi, että oikeasti hallitus kaatuu, ja sen jälkeen siellä tulee ihan joku muu hallinto. Ja sitten voi olla, että maa on kaaoksessa. Toivottavasti ei ole kaaoksessa, koska sitten tietää tosi pahoja asioita. Toivottavasti Putin saa tässä ninille oikein pahan kerran. Selvä. Tällainen pläjäys tähän pisteeseen. Ja mennään vähän hauskempiin juttuihin seuraavassa videossa. Kiitoksia kaikille, jotka olette katsonut tähän asti. Hyvä. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja Petterin kanavaa samoin, ja terveisiä kaikille ja myöskin niille, jotka eivät kommentoi tähän. Olen saanut vähän yhteydenottoja toisilla tavoilla
Ja siitä tiedän, että tuttavat ja puolitutut katsovat näitä. Pistäkää kanavat tosiaan tilaukseen ja peukutusta pystyy. Kiitoksia ja palataan. Moi. Moro. We are concerned. We regret the loss of lives. And of course, it is important that violence ends and that human rights are respected, including the right of peaceful demonstration and freedom of expression. And many allies have expressed this, and I expressed this as Secretary General of NATO, that we are following closely and concerned about the situation and the need to end violence and respect human rights in Kazakhstan.